Teillä on ilmeisesti pitkä matka edessä. Kyllä. Petsamon Kolosioille. Se uuden kaivoksen miehiä. Kyllä. No siinä tapauksessa minä toivotan teille hyvää matkaa. Koitetaan kestää vähän sen. Ei näitä olosuhteita tarvitse kovin kauan sietää sen lupaan. Mutta sitten me ostetaan maata ja rakennetaan talo ja sauna. Ei perkele! Saksalainen tutkija ja joku upseeri tulivat tutkiskelemaan kaivosta. Saatana! Ajat olivat siihen maailmaan aika epävarmat ja sekaavat. Lama oli koetellut koko maan. Saksa on rikkonut Euroopan rauhansopimusta ja hyökännyt Puolaa. Minä lupaan tehdä mitä ikänä se vaatikaan, ettei teiltä puuttuisi mitään. Ei koskaan enää mitään. Ajattelin, että jos minä en saa tätä pitää, niin ei sitä perkele saa kukaan muukaan.